Arvon puheenjohtaja, hyvät vihreät ystävät, toverit. Olemme kaikki nielleet kokoomuksen syötin ja odotamme vain, että kokoomuksen työrukkanen kiskaisee sitä virvelistä. Sitten se on menoa. Kokoomus on antanut meille kaikille muille vaihtoehdottoman politiikan kehyksen, joiden sisällä me muut puolueet yritämme repiä eroja toisimme. Ei ole eroa, uimmeko rintaa vai selkää, jos uimme väärään suuntaan. Se, että olemme nielleet kokoomuksen syötin, näkyy siinä, että puhuessamme kestävyysvajeesta puhumme vain menosopeutuksesta. Se, että toimimme vaihtoehdottoman politiikan kehysten sisällä, näkyy siinä, että väittelemme vain menosopeutuksen ajankohdasta ja ajoituksesta, emme suuresta talouden kuvasta. Kokoomuksella on ideologinen tavoite supistaa julkista sektoria. Pyrkimykset kuroa umpeen talouden kestävyysvaje tarjoavat oivan summutuskeinon tämän yhden tavoitteen edistämiselle. Pelkkä menosopeutus johtaa vain uusiin menosopeutuksiin, koska uutta kasvua ei synny mistään. Päinvastoin työttömyys lisääntyy, kokonaiskysyntä ja sen myötä yritysten tuloskunto ja mahdollisuus lisäinvestoihin heikkenee. Tämä johtaa vielä suurempaan tulojen ja menojen vääristymään, johon vastataan tietenkin uusilla menosopeutuksilla. Talouden negatiivinen dominoketju on valmis. Tästä johtuen on vaarallista ja typerää puhua vain menosopeutuksesta ikään kuin ratkaisuna kestävyysvajeeseen. En kiistä menosopeutuksen tarvetta, mutta keinovalikoimassa pitäisi olla uutta, kestävää kasvua ja työllisyyttä lisääviä toimia. Julkisen menosopeutuksen paikka on vasta siinä vaiheessa, kun talous on vakaalla kasvu-uralla ja yksityinen sektori pystyy työllistämään paremmin. Nyt ennätysalhaisen korkotason aikana olisi 1000 uuden verson paikka investoida sellaisiin infra- ja rakennushankkeisiin, joita täytyy tulevaisuudessa toteuttaa joka tapauksessa. Tästä syystä jokaisen politiikkatoimen kohdalla kehysriihen aikana tulisi kysyä, miten tämä kyseinen politiikkatoimi lisää työllisyyttä ja kestävää talouskasvua. Tämä keskustelu puuttuu nyt täysin käynnissä olevasta talouskeskustelusta, ja se osoittaa vain sen, että olemme huomaamatta omaksuneet kokoomuksen yhden tavoitteen politiikan. Kiitoksia. Uusia työpaikkoja syntyy vain ja ainoastaan, jos saadaan talouskasvua. Mutta tarvitaan kestävää talouskasvua. Semmoista talouskasvua, joka vähentää luonnonvarojen kulutusta, joka vähentää hiilidioksidipäästöjä. Juuri tämän tyyppisen uuden vihreän talouden puolesta me vihreät eurovaaliehdokkaat toimimme. Tämä on se peruslähtökohta, ja tästä asiasta mielelläni keskustelen teidän kanssanne vähän pitempään, jotta en vie mikkiaikaa muilta. Lyhyesti, napakasti näin.